Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden videon pariin. Taustalla näkyy tuommoista kylttiä. Nyt meikäläinen on Oulangan kansallispuistossa ja ihan karhunkierroksen vierellä, mutta en ole menossa 82-kilometriselle karhunkierrokselle, vaan menossa kanjonin kurkkaus päiväretkikierrokselle. Se on ainakin mitä itse kattonut YouTubesta ja netistä, niin yksi ton karhunkierroksen hienoimpia paikkoja noin visuaalisesti. Ja sitä paikkaa meikä lähtee nyt tutkimaan. Se on tommonen reilu 6 kilometrin mittainen ympyrälenkki. Varmaan aika vaativa sellainen, mutta sehän me kohta nähdään. Ja Rone on tietysti mukana, että koitetaan silläkin saada sitten hienoa kuvaa kuvattua tuolta kanjonista ja kaikesta mitä sitten matkalle sattuukin. Eiköhän me lähdetä käppäileen polkua pitkin. Täällä on tehty hyvät parkkipaikat. Tää taisi olla Savilammen lähtöpiste tälle karhunkierrokselle nimeltään. Tää mistä meikä lähtee. Ja kanjonin kurkkaus nuoli näytti tähän suuntaan. Niin tännehän minä siis meen ja sinä pääset tietysti mukaan. Tossa käveltiin tuommoista kanjonin reunusta alkuun jonkin matkaa ja nyt tää on hetken pätkää tämmöstä polkua tullut sitten tänne alaspäin. Elikkä mennään todennäköisesti kohti jokea nyt sitten ja jokiuomaa. Sitä ei tullut katsottua tietenkään taas tuolta kartasta eikä netistä eikä mistään muualtakaan, että minkä verran tässä pitää ensin kävellä ennen kuin on siellä joella. Mutta ei se nyt kauheasti voi olla, jos koko kierros on reilu 6 kilsaa. Mut keli on niinku täydellinen tähän hommaan. Kurkataan vähän tonne. Niin kuin näette tuommoista puolipilvistä. Lämpötila on tommonen 5-16 astetta. Hyttysiäkään ei ole aivan hirveästi. Et keli on niinku ihan täydellinen tähän. Nyt mennään tämmöisen pienen puron yli. Just tällä kohtaa. Ja sit päästään vähän ylämäkeen. Jatketaan taas hetken kuluttua. Ei voi kukaan väittää, että Lapissa ei ole vehreitä. No okei, myönnän heti, ei olla Lapissa, kun ollaan napapiiri alapuolella, mutta melkein voisi sanoa Lapissa. Se on tää lääninä Lapin lääniä kuitenkin jo. Ja tässäkin hienosti virtaa tommonen puro koko ajan tossa vierellä. Aika hyvin siinä kulkee vettä nyttenkin. Ja jäljistä päätellen voisi ajatella, että täällä on satanut eilen aika rajusti. Siinäkin on sellaista kivikkoa. No nää on tietysti vielä pientä siihen verrattuna mitä kohta nähdään. Aha, nyt me mennäänkin tää puron yli tästä näin. Sellainen meininki siinä. Päästetään taas teidätkin välillä mukaan taivaltamiseen. Tuolla näkyy pieni suolampi itse asiassa vasemmalla nyt samalla. Mutta nyt taidetaan tulla itse luonnonsuojelualue vai kansallispuisto, mikä tää nyt olikaan, niin kansallispuisto nimellähän tää on, eikä pelkkä luonnonsuojelualue. Oulangan kansallispuisto. Tässä se itse raja menee. Rukan retkeilysivustoilla sanottiin, että parkkipaikka on ihan puiston reunassa, niin ei se ihan ollut. Tässä on parisen kilometriä ehkä kävelty. Mutta tietysti kun ottaa huomioon kuinka valtava alue tää on, niin pari kilometriä on ihan kiinni.
rajassa. Mut nyt ollaan sitten virallisesti puiston puolella. Ja kyllä täällä hiljaisuudessa ihmisen on hyvä olla ja tuntuu, että ilmakin on ihan erilaista kuin tuolla etelässä. Täältähän löytyi mielenkiintoisen näköinen puu tai kelo. Minä en sano, mitä toi ehkä muistuttaa, mutta joku asia tosta tulee mieleen. Itse kun ei saa päähän nyt mikään, mutta ehkä se sulle tulee. Nyt lasketaan tämmöstä pientä mäkeä alas ja vasemmalla näkyy hieno lampi tuolla. Aika soinen näyttää olevan rannoiltaan. Etteihän tuo vesipintaa näy varmaan kuin murto-osa koko lammesta, muu on suon alla. Tai suon peittossa. Taitaa jatkua aika pitkälle tonne vasemmalle toi suo. Ja meikäläisten polku menee tänne päin. Ja kyllä on hienon ja helppokulkuisen polun kyllä todennäköisesti Metsähallitus tänne tehty. Et tähän asti on koko matka ollut tällaista pintaa, mitä edessä nytkin näkyy. Erittäin helppokulkuinen. Toki joo, muutama semmonen kohta, missä on ollut nyt vettä sateitten jäljiltä sen verran, että niitä on joutunut vähän kiertelemään, mutta ne ei oo haitannut. Siinä on suon toinen pää. Tässä ollaan jonkin aikaa tultu alamäkeen, välillä jyrkemmin ja välillä loivemmin. Ja nyt tultiin rantaan. Tää taisi olla ihan joki nimeltään. Meikäläinen taas vanhaan tapansa huonosti painanut mieleen ja huonosti selvittänyt asioita, mutta olisikohan tää ollut ihan Oulankajoki. Mä voin tohon yläpuolelle pistää sen, mikä tää oikeesti on, jos tää ei ollut Oulankajoki. No tuolta sen puron vartta tultiin mäkeen alas koko ajan, lorisi vesi sieltä suolta tähän suuntaan. Ja tänne se sitten näin laskee tässä vaiheessa ja varmaan johonkin sitten tästä eteenpäinkin. Ja tuolla jossakin näkyy jo joku laavukin tässä rannalla. Kurkataan, tuleeko se nyt uudestaan näkyviin kuimpia vai ei. Jotain rakennelmaa tuolla näkyy. Ja joku kylttikin siinä on vierellä. Saataskohan me siitä jo selvyys, että mikä tää paikka on. Oliko tää joki? Vai tarviiko mun se laitella tuohon kuvaan teille yläpuolelle? Joo, nuotiopaikka täällä näkyy. Ei ihan laavua ole, mutta on kyllä nuotiopaikka hienolla kohdalla. Oi Jeesus, on kyllä nättiä mesta. Ei tää joki taida olla, kyllä tää on joku lampi. Sanotaanko tossa? Tässä puhutaan kanjonin kurkkauksesta, no siinähän me ollaan. Tuossa ollaan ja siinä lukee, mitä se lukee? Kirkasvetimen lampi. Semmonen tää ilmeisesti on. Oulankajoki menee tossa vähän matkan päässä, kun kierretään tuolta, niin päästään sitten itse joen varteen. Mutta on hieno lampi ja siinä on oikeasti aika kirkas vesi. Makkaratikkuja roikkuu siinä iso rivi ja niin poispäin. Jes. Mä taidan vähän aikaa katsella tässä ja hörpätä juomista ja jatkan sitten matkaa. Nyt ollaan Kirkasvetisen lammen vastarannan puolella. Tuolta ehkä ääni kantautuu. En tiedä näkyykö kuvaa, mutta siellä vettä virtaa jo
reilusti. Ja mennään vähän tästä tänne päin, niin nähdään varmaan toi kohta tuolta vastarannalta, missä oltiin hetki sitten ja mihin meikäläinen jäi pitää pientä taukoa. Tuoltahan toi näin tulee näkyviin. Tuossa oli kevyt nousu äsken. Ei nyt mikään järjetön, mutta jyrkkä ja rappusia. Niin vähän hengästyttää. Tuollahan toi näkyy vastapäätä. Ja täällä puolella on nimittäin jyrkkä ranta. Sinne olisi hyvä pyöriä suoraan uimaan. Mutta ei nyt pyöritä, jatketaan polulla eteenpäin. Hyvä vedenkohina kuuluu kyllä tuolta oikealta puolelta koko ajan. Eiköhän me se kohta nähdä lähempää. Siellä se nyt näkyy Oulankajoki alhaalla. Aika hyvät määrät virtaa siinä jo vettä tällä kohdalla. Ai hemmetti, ei meinaa malttaa millään kyllä odottaa, että pääsee ihan sinne kanjonin reunalle kattele. Tällä kohtaa korkea penkka tulee melkeinpä voisi sanoa joen rantaan. Toki pudotusta tonne on paljon. Ja nyt näkyy jo vastapäätä tuossa joen toisella reunalla aivan pystysuoraa korkeata kallioa, mikä menee itse asiassa paljon korkeammalle kuin tää mun seisontapaikka. Ja kyllä sieltä vettä tulee valtavat määrät. On kyllä nyt jo todella hieno tää mesta, vaikka vielä ei olla peri. Tervetuloa Oulangan könkäälle. On nimittäin mahtavan näköistä. Kattokaapas tuonne päin. Siellä se virtaa joki alhaalla kanjonin pohjalla. Ja on tää hienon näköinen toi kivikasa, mikä menee tohon, tai kalliohan toi on. Se laskee ihan pystyyn tonne jokeen. Mä taidan tehdä semmosen jutun, että ennen kuin kiivetään toi mäki tonne korkeimpaa kohtaa kohden, niin mä taidan tässä välissä kaivaa dronen repusta ja vähän käydä kurkkimassa, miltä tää näyttää tuolta joen päältä kuvattuna. Ja toki sä pääset näkemään sen myös.
Siinä oli teille vähän drone-kuvaa kanjonista ja tietysti samalla Oulankajoesta. Ja nyt sit kiivetään tänne ilmeisesti kanjonin reunuksen korkeammalle kohdalle. Tämmösiä hyviä rappusia pitkin. On kyllä helppo liikkua, mutta on kyllä nämä maisemat aivan mahtavia. Jaha, ja nousu ei loppunutkaan vielä siihenkään. Tää jatkuu sitten näin. Mä vie tämmösen ihan polkuna vähän matkaa ylöspäin. Täältäkin täytyy tietysti päästä vähän ottaa kuvaa tosta Reunemaalta. Huhhuh. Tossa on hyvä esimerkki teille. Tää on siis oikeesti pystysuora tonne jokeen. On nimittäin suhteellisen korkea. On se kyllä hieno muodostuma tämäkin. Miten on tämmönen tullut tähän? Siitäkin varmasti löytyy netistä tietoa, mikä on tän kanjonin syntyhistoria. Mut on tää kyllä hieno. Ja siinä on puuta kasvaa suht reunalla. Siinä kasvaa iso puuta ja sinne putoo. Sinne päin jo yläjuoksun puoli. Kyllä sieltä nimittäin vettä tulee ja enkä haluaisi tosta pudota tonne alas. Ja kuten ehkä kuvassa jo näkyy, niin tuolta kun joki kaartaa vasemmalle, niin on vastarannalla yhtä korkeata täysin pystysuoraa kallion seinämää. Mennään sitä kohta varmaan tutkiin lähempää, eiköhän tää polku sieltä jostakin mene. Matka jatkuu. Tuossa aika pitkään laskeuduttiin alamäkeä, välillä jyrkkääkin sellaista. Sieltä kanjonin reunalta pois. Ja nyt sitten päästään ilmeisesti rappusiin. Että voidaan mennä välillä ylöspäinkin. Mut kyllä on helppokulkusta polkua, vaikka korkeuseroja onkin. Tuolla yhdessä välissä sen lammen jälkeen oli jonkin aikaa semmoista, että ei ollut tällaista hienoa pinnotetta laitettu tai pintaa polulle, että oli juurakkoa ja kivikkoa enemmän. Mutta ei voi missään nimessä sanoa, että sekään olisi ollut vaikeakulkuinen osuus. Ja rappusetkin on komiat. Ei muuta kuin jalkaa toisen eteen ja raput ylös. Ei nää onneksi kauhean pitkät näytä olevan. Aika korkealla joen pintaan nähden ollaan taas. Siellä se pohjalla virta. Kyllä täällä ylämäki, alamäki, sitä mallia on tää reitti. Mutta eihän se haittaa. Ainahan siitä polusta nauttii, vaikka joutuisi kiipeileenkin. Tai sais kiipeillä. Tuossa vastapäätäkin niin aikalainen kallioreuna ja pudotus on tonne joelle taas. Täällä sitä seisoskellaan ja kattokaahan tätäkin kohtaa mimmosessa paikassa. Siellä on syvällä kanjonin pohjalla Oulankajoki ja Yksenkoskista. Toivottavasti toi näkyy kameraankin edes vähän semmosena kuin miltä se näyttää täällä paikan päällä. Mutta nyt tuossa edessä näkyy tommonen levähdyspaikka ja penkki, joten se on niinku juoman ja pienen välipalan paikka. Pistetään tähän perään siitä valokuva, että mimmosilla kohtaa siinä on paikka ja mimmosta maisemaa siitä katsellaan. Taas löytyi kohta, mistä tää näyttää jopa vielä hienommalta. Tuolla näkyy nyt vastapäältä
se minkä reunalla tuolla hetki sitten käveltiin. Eli niin kuin siinä jo sanoin, että pudotus on jyrkkä ja sitä on paljon. Ja tuolta, jos saadaan kuvia, tuolla on vastapäätä toisella puolella uomaa tommonen näköalapaikka tehty tonne kallion reunalle ja näin poispäin, niin tuosta näyttäisi siltä kartan mukaan, että sinne menisi polku tuolta, kun tarpeeksi pitkälle jatkaa tonne suuntaan. Niin semmonen, että siitä olisi vajaa kilometrin poikkeama, eli vajaa pari kilometriä lisää käveltävää. Niin taidanpa kävästä tolla puolella katsoa, että millainen näköala sieltä avautuu. Tää koski on sitten nimeltään Pikkuköngäs, mikä näkyy siinä. Kyllä tää on niin mahtava, että kyllä tänne kannattaa tulla. Tule sinäkin. Nyt taitaa edessä olla pienet rappuset todella hienossa paikassa. Tommoselle kivennyppylälle nousee tonne. Korkeusero ehkä 3-4 metriä. Mutta tonne päin laskee tonne jokiuomaa Isomäki. Ja tonne vähän pienempi, loivempi mäki tonne lampeen, tai onko toi jo järvi, niin kohden. Ja raput tosiaan menee tämmöiselle kapeelle kalliokielelle tänne näin. Ja huhhuh. Ja täällä ei turhaan näitä turvakaiteita oo. Tässäkin mihin raput loppuu, niin siitä lähtee saman tien pystysuora pudotus tonne oikealle puolelle. Metsä tarjoili siinä yhdessä vaiheessa sitä muodostelmaa puussa, minkä nimeä meikä ei muistanut, niin onkohan tässä nyt sitten saman sukupuolen vähän ylempää tällä puulla vai onko nämä meidän miessukupuolen tuosta hieman alempaa olevat osat, mitä tuo puu päätti esitellä. Tiedä häntä. Sä voit tehdä siitä oman päätelmässä. Nyt tässä ollaan jonkin matkaa tultu alamäkeen, välillä tällaista jyrkähköä polkua ja välillä rappusia pitkin. Tän pitäisi tosissaan tehdä semmonen pistokohta tosta sinne yhdelle näköalapaikalle. Niin saapi katsoa, jos siellä lähtis käymään vielä. Aikanaiset rappuset näytti tuolla yhdessä vaiheessa, että olisi sillä reitillä, mutta ei ne minua tietysti haittaa. No niin, nyt tullaan tämmöiselle paikalle, missä on joku, onko autiotupa ihan vai mitä on, ja hirviä määrä opaskylttejä tuolla tulee myöskin näin. Katsotaan vähän mitä niissä on, tai eiköhän niistä karhunkierrokseen ja tähän kanjonin kurkkaukseen liittyvää opastetta oo. Ja sitten täällä on nyt toi riippusilta, mistä pääsee tonne toiselle puolelle sitten. Sehän pitää ilman muuta kurkata. Joo, kanjonin kurkkaus on siinä. Oulangan kanjoni. No sehän me jo nähtiin, niin kuin sinäkin tietysti. Ja sitten tässä on ton karhun kierroksen luontokeskus, nämä 12,7 kilsaa. Ja karhukierros tietysti jatkuu myös tonne toiseen suuntaan tosta noin. Ja sitten täällä on tää vastaava kartta ja opastaulusysteemi, mikä oli siellä ihan lähtöpaikalla. Mut katsotaan nyt pikkusen, että millainen rakennelma tässä on. Tuolla on nuotiopaikka, siellä on joillakin reppua ja tavaroita, että siellä on jotkut ilmeisesti vähän ruokailut tai rupeamassa ruokailee. Tuossa riippusillalla ainakin on ihmisiä. Ja tästähän tää menee ihan tän rakennuksen edestä tää joki.
Savilampi näyttää lukevan seinässä. Ja siellä on ihmisiä sisällä, niin ei mennä kuvaamaan, mutta luki siinä myös autiotupa, eli se on Savilammen autiotupa. Nokkelasti päätelty, eikö totta? Mutta tässä vaiheessa luonnollisia tarpeita, eli virtsarakon tyhjennys ja sen jälkeen tuosta riippusillasta yli. Nyt kun tässä tutkailen tätä kanjonin kurkkauksen karttaa, näkyyköhän se vai kiiltääkö niin pirusti, ettei näy, niin tosissaan tuolta ollaan lähetty, tuosta ollaan tultu, noin. Ja tässä ollaan. Tää on Savilampi, sitten tonne menee Savinajoki, tai se laskee ilmeisesti, koska nuoli on noin päin, niin laskee tänne Savilampeen. Ja Oulankajoki tulee sitten täältä ja se kanjonin korkein kohtahan oli tossa pätkällä noin. Ja tosiaan tosta riippusillasta yli ja tuonne, niin pääsis tonne näköalapaikalle. Ja sitten tää pätkä tässä, 0,8 kilometriä, mikä menee tuon Savilammen pään ympäri tosta, niin se näyttää olevan samaa reittiä ton Karhunkierroksen kanssa. Eli jos Karhunkierroksella oli ja kiertää tän kanjonin kurkkauksen niin kuin lisälenkkinä, niin se on sitten tuosta ja tonne ja noin. Mutta lyhyemmällä tietysti Karhunkierroksen kävelijä pääsee, kun tulee tähän, missä ollaan nyt, ja käppäilee sitten tämän pätkän, kattoo itse kanjonin tai sitten pelkästään ton. Niin ei tarvi kiertää 6 kilsaa, että voi mennä tommosella 2,5-3 kilometrin lisäkävelyllä katsomaan ton koko kanjonin parhaat palat. Tämmönen välihärpäke tähän väliin. Nyt on taas ukkeli huollettu ja nyt lähdetään sitten riippusillalle. Ja kyllähän se nyt on pakko mennä se toisen puolenkin näköala paikka kattoo, vaikka kuin pitäisi kiipeillä. Mutta onhan se mun nähtävä ja onhan mun nyt se näytettävä teillekin, kun tämä tänne asti on tullut. Mukavasti heilahtelee tää riippusilta. Ai että, tää on sitä tunnetta, mitä ihmiseen on kiva kokea. Kuvataan sit totta kai tästä sillalta vähän tätä jokea. Sieltä sitä vettä tulee ja tonne sitä vettä menee. Ja tää silta on kanssa nyt sitä itse Karhunkierrosta, pitkää 82 kilometristä Karhunkierrosta. Mutta tästä jostakin pitäisi nyt sitten haarautua erikseen tonne näköalapaikalle oma polku. Katsotaan mistä se lähtee, ettei mennä vahingossa harhaan. Se ei lähde tosta. Aha, siinä lukeekin näköalapaikan reittimuutos. Se on ilmeisesti ennen lähtenyt siitä. Ja tossa on toi Karhunkierros. Mut täällä on heti vähän rappua edessä, mut ei anneta häiritä. Päinvastoin, se on vaan hyvä juttu. Tämän jälkeen me palkitaan kuitenkin itsemme kunnon pihvillä tai jollakin. Energia on luvassa ja proteiinia kohta. Jaha, tässä on heti alkuun muutama rappunen. Tämmöset tässä ja muutama askel juurakossa kautta kivikossa ja uudet rappuset heti perään. Joo, rouva jäi tohon autiotuvalle, koska tästä pitää kuitenkin siihen palata takaisin. Niin mä lähdin yksinään kiertää tän lenkin. Niin hän saa pitää pikkusen lepoa. Mutta ei mitään, jatketaan kuvailua taas kohta. Ei jos sen jälkeen kun oli se näköalapaikan reittimuutos, niin
tullut siitä mitään, mutta onko täällä nyt? Elikkä sinnekin on ilmeisesti tuossa alkuperäisellä paikalla ollut ihan tällainen kunnon kyltti, niin kuin on tässä. Ja karhunkierros sitten jatkuu tonne. Joten me mennään yhdessä nyt sitten tähän suuntaan. On täällä kyllä hyvät merkinnät, siitä ei voi moittia kyllä ketään. Jos koko karhunkierros on yhtä hienosti merkitty, niin on kyllä uploadien paikka. Mullahan ei tosissaan ole siitä reitistä vielä kokemusta. Sanon vielä, koska kyllä mä sen koko karhunkierroksinkin jossakin välissä tuun menemään. Luultavasti se ei ole tänä kesänä aikataulullisista syistä, jos ei mitään ihmeitä tapahdu, mutta se on joku vuosi. Lähivuosina kyllä tietysti, kun eihän meikäläinen tästä nuorukku. Ikävuosi on kuitenkin takana jo 53. Niin, jossakin vaiheessa se jalkakin rupeaa painaa, vaikka onneksi vielä. Mut joo, tässä meikäläisestä välihöpinänä matka jatkuu. Pikkusen on tuolla polulla vettä välillä, että täytyy kulkea hiukan polun syrjästä. Vaikka vedenpitävät vaelluskengät onkin jalassa, niin ei nekään nyt sitä kestä, että menee 30-senttiseen veteen. Vielä ei ole polku ruvennut nousee sinne näköalapaikalle. Mutta eiköhän tässä kohta siihenkin asiaan tuu muutos. Pitkospuille ainakin täällä päästään välillä. Ja sitä ennen pitää taas kiertää yksi lätäkkö vähän täältä sammaleitten puolelta. Ei ole pitkät pitkospuut, mutta pitkospuuthan on lyhyetkin pitkospuut. Eli tämmönen pieni suolämpäre tässä välissä. Jaha, pieni tunturipuro se täälläkin taas virtaa. Siitä mennään yli, että heilahtaa, sanoisi taas se Teemu. Mahtaakohan teistä moni tietää, ketä Teemua aina välillä tarkoitan, kun on huomannut tuossa editointipöydällä, että aika monesti tulee sanottua, että tekisi Teemu tai sanoisi Teemu. Mutta Teemu aina menee, että heilahtaa. Jatketaan. Pitää heti korjata omia sanojani, että taitaa Teemu sanoa itse asiassa, että notta heilahtaa. Tai suunnilleen näin. Puhutaan vähän eri murretta, niin en ole ihan varma. Kyllä teistä joku joka tapauksessa tietää, kenestä on kyse. Vielä ei näköalapaikkaa ole tullut vastaan, mutta jokiuoma ja kanjoni on tossa jo vierellä. Että kyllä tässä ainakin lähestytään sitä hyvää vauhtia. Tää puoli on vähän hitaampi kulkusta selvästi ja itestä tuntuu, että metrimäärällisesti pitäisi olla jo perillä. Mutta se on tietysti täällä metsässä ja vähän hankalassa maastossa, niin se helposti tuntuu matka pidemmältä kuin se todellisuudessa on. Ja eihän se mua niin kuin muuten häiritse mitenkään, mutta tosissaan se rouva odottelee siellä autiotuvalla. Mutta on hänellä eväät seurana ja myöskin hyttyskarkotetta, että pitäisi pärjätä. Eikä täällä kauheasti noita hyttysiä edes onneksi oo. Meikäläinen on sellainen hyttysmagneetti, että muut saa mun ympärillä kyllä olla ihan rauhassa, jos mikä on paikalla. Ja mulla ei nyt tässä oo termaseliä tai muuta ja minäkin jopa saan olla aika rauhassa näiltä etikoilta. Mut nyt olisi sitten sellaiset raput eessä, eli kamera kiinni vähäksi aikaa ja rappusi. Ja näin se uurastus palkitaan. Näköalapaikan penkki löytyy siitä.
Tää nähtiin tonne. Missä mun sormia? Tonne vastarannalle. Sinne tää penkki näkyy hienosti. Ai että. Siihen me istahdetaan nyt sitten. Voi hempskat. Katsele ja nauti. Vahinko kun se ei kamerasta näytä ihan samalta kuin näin liven. Tuossa on se Riippusilta, mistä tultiin vähän aika sitten yli. Meikä ottaa tässä hetki happea ja nauttii näistä maisemista ja otanpa pari valokuvaakin samalla. Ja Instagramin puoleltahan löytyy sitten valokuvia tältäkin reissulta. Jatketaan taas kun päästään tonne Riippusillalle takas. Ihan pikkusen tuli tossa narrattua teitä äsken. Palattiinkin jo asiaan ennen Riippusiltaa. Mä jatkoin siitä näköalapaikalta pikkusen matkaa yläjuoksulle päin. Ja täältä aukesi tämmöiset näkymät tonne yläjuoksuun. Ja sitten tuohon vastapäiseen kallioseinämään, minkä päällä käveltiin tossa välillä. Ja silloin tulomatkalla. Ja tossa kohtaa on se penkki, missä pidin evästaukoa. Että vau ja huhhuh. Mutta nyt palataan Riippusillalle ja jatketaan siitä sitten itse reittiä. Sen jälkeen mulla on jäljellä noin vajaa 2 kilometriä käsittääkseni parkkipaikalle. Mutta tästä nyt tietysti tämän uuden näköalareittilinjauksen kanssa tulee kilsan verran lisää. Sen verran tästä taisi olla tonne Riippusillalle. Vielä yksi pätkä sittenkin ennen autiotuvalle kautta Riippusillalle pääsyä. Tämä siksi, koska mä tiedän, että siellä ruudun toisella puolella on paljon viisaita ihmisiä. Minkä eläimen läjä? En kysyisi, jos itse tietäisin. Elikkä en tiedä. Todella kuivunutta se on, mutta aika paljon sitä on. Eli pistäpä tonne alle, kun tiedät kumminkin. Minkä eläimen taideteos tämä oli? No niin, nyt on Riippusilta taas ylitetty ja autiotupakin jätetty selän taakse. Täällä päästään nyt tämmöiselle sillalle. Voisi sanoa, että kyllä on niinku tehty ainakin tukeva ja riittävän leveä. Tää menee tämmöisen pienen joen yli. Tää on varmasti niinku on Oulankajoen joku pieni sivuhaara, mikä laskee tuohon viereiseen lampeen. Tää polku tässä vaiheessa kiertää tämän lammen pään ympäri mennen samaa reittiä kuin karhun kierros. Itse asiassa mä taisin ton näyttää sitä kartalta teille jo vähän aikaa sitten. Ei se mitään, nyttepä kuulitte tässä kävellessäkin samaan asiaan. Mut polku jatkuu tällä puolella yhtä helppokulkuisena kuin se on ollut lähes koko ajan. Nyt tuli ainakin meikäläisen silmään erikoinen näky vastaan. Mä kattelin tuolta, että menee pitkät rappuset laiturille tonne alas. Tuolla siis noitten alapäässä näkyy tuolla laituri. Mutta eihän nämä mikään rappuset ole. Tässä menee rinnakkain 2 tällaista lankkuvanaa. Niiden väli on tommonen metri. Ehkä vähän reilu. Mutta sitten niiden yläpuolella, tämän polun toisella puolella, menee tällaista. Tää on niinku vesiputkesta tehty nää. Sitten siinä on lankut. Ja tää jatkuu tonne pitkälle mäelle. En tiedä mihin asti. Ensimmäisen itselle tulee mieleen, että tää olisi joku veneen laskupaikka tohon
lammelle. Eikä tää mikään muu voi olla. Mut miten sit tällä puolella ei enää ole noita vesiputkista tehtyjä? Tää on kyllä niin jyrkkä, että siitä kun paistaa veneestä irti, niin se kyllä taatusti menee alas. Joo. Taas mä tiedän, että siellä on taatusti mua viisaampia siellä ruudun toisella puolella, niin kertokaa nyt ihmeessä, että olenko minä oikeassa vai en. Mutta tää jatkuu niin pitkälle tonne mäelle, kun mitä tästä puitten välistä pystyy näkemään. Että tällaista. Mutta jatketaanpa polulla. Ja sehän menee täällä näin korkean reunan päällä ton lammen vierustaa. Tännehän matka jatkuu. Nyt sitten saavuin kohtaan, missä meitsi lähtee tonne vasemmalle. Kanjonin kurkkauskierros jatkuu sinne. Parkkipaikalle vielä matkaa 1 kilometri. Ja sitten tietysti tuonne jatkuu ne, mistä ollaan tultu, ja karhun kierros jatkuu tonne. Eli karhun kierros ei mä meekään siitä ihan parkkipaikan vierestä, mitä mä ajattelin. No eihän mene, näkyy tässä kartassa ihan selvästi, että karhun kierros tulee tuolta noin. Ja me ollaan nyt tossa ja mennään tonne. Mut joo, semmonen paikka oli se hassu veneenlaskupaikka. En haluaisi nähdä ja kuulla sitä rytinää, kun tosta vene pääsee karkuun ja menee vauhdilla tonne kohti laituria. Olisikohan tässä vaiheessa perinteisen loppuhöpinän paikka? Itsestä ainakin tässä kohtaa tuntuu, että saattoi tulla aika sekavaa kuvailua ja höpinää, kun jotenkin tää paikka niin kuin teki sen, että ei aina muistanut kuvata ja sitten taisi höpistä samoja asioita useamman kerran. Ehkä, en tiedä, mutta tältä tuntuu. Mutta joka tapauksessa todella hienoa, jos niin kuin jaksait katsella tämän loppuun asti tai tähän asti tähän mennessä. Ja vielä hienompaa, jos tykkäsit siitä ja viittit sen ilmaista myös peukkua laittamalla. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistäpä ihmeessä painaen sitä tilausnappiakin. Mutta meitsi kävelee nyt tästä noin kilometrin verran parkkipaikalle vielä ja lähtee sen jälkeen etsiä ruokaa, että ihmisolento pysyy hengissä. Mut nähdään seuraavan videon parissa ja se on moro!